uuden videon pariin. Me vedetään näitä tämmösiä Hog Rider, tai nyt tuli just tämmönen Hog Rider-sarjan se, niin me vedetään näitä. No. Tosta vaikka toi tohon. Ei. Kusin ton, joo, ihan se ja sama. Saan ainakin täydet eliksiirit tosta, toi voidaan tuhota tosta noin. Sitten tonne Baby Dragon. Baby Dragoniko. Juurikaan. Ei laiteta näin sitten laitetaan. Mineri ekaksi tonne huonoi tai tämä. No voi. Hidastaa mun matkaa. No ei se mitään. Tosta Miner. Nää mun hahmot ei tuhoa paljon. Laita Hogin. Hogipoika. Se lähti sinne muille maille. Nyt mä saan Towerin alas. Ka sitten en. No joo, hävittiin tää. Tän tonne vie ton Minerin. No, ainakin yksi toweri alhaalle. Joo, yksi tower alhaalle, noin. Siinä paha tehtävä olla, mutta hävittiin silti. Lopetetaan tää video tähän.